Tervetuloa juhannusviikon Ukraina-studioon. Puhutaan tällä kertaa Novakahovkan padon räjäyttämisestä, räjähdyksestä ja sen aiheuttamista tuhoista, jotka eivät aivo vähäisiä ole. Jää yhdeksi tämän sodan ja historialliseksi suureksi tuhoksi ja merkkipaaluksi. Kaisa Rautaheimo, Helsingin Sanomien ulkomaan toimittaja, missä olit kuudentena päivänä tätä kesäkuuta tiistaipäivä, kun aamulla varhain suurpato räjähti? No me oltiin just saavuttu maanantai-iltana Harkkovaan sinne koillis-Ukrainaan ja tarkoitus oli jatkaa matkaa sitten Donetskiin itärintamalle. Ja sitten herättiin silloin tiistai-aamuna ja kuultiin uutiset ja sitten pohdistettiin meidän paikallisen avustajan kanssa, että mitä nyt tehdään, että sieltä on matkaa sinne Hersonin tai patoalueelle noin 600 kilsaa ja sitten meillä oli myöskin jutut kesken siellä Itä-Ukrainassa. Ja silloin oltiin vähän sen tiedon varassa, että Hersoniin ei ole menemistä, että sieltä aika usein niin kuin sinne on estetty toimittajien pääsy, kun se käytännössä on niin kuin sodan etulinjaa. Niin me jatkettiin sit silloin tiistai-aamuna sinne Itä-Ukrainaan matkaa ja sitten lähdettiin kohti Hersonia vasta keskiviikkoaamuna. Lähdette tarkalleen ottaa mistä? Donetskin alueelta jostain? Joo, Donetskin alueelta. Me en pysty tarkemmin sanomaan. Sotasalaisuus. Joo, vähän niin kuin näin. Matkaa tietenkin siellä pidentää se, että pitää väistellä niitä rintamalinjoja, että ei pääse ihan suorintatietä. Sinne etelään. Kiersitte Dnipron kautta toiselle puolelle Dnipria. Joo. Sitten oltiin Mykolaivissa yksi yö ja sitten torstai aamulla jatkettiin Hersoniin. Eli siinä vaiheessa Hersonissa oli mennyt tietysti jo pari päivää tulva alkoi olla silloin huipussaan avustusjärjestöjen viranomaisten mukaan. Vesi nousi 5,5-5,6 metriä räjäytetyn paloala. Puolella. Miltä siellä silloin näyttää? No joo, paikallisten mukaan se vesi yhä silloin vaan niin kuin jatko nousuaan, mutta totta kai se oli jo rauhoittunut siinä vaiheessa ja se oli siis kolmas evakuointipäivä. Että tunnelma Hersonissa oli suht rauhallinen silloin, että ne ihmiset, jotka oli ollut niin kuin pahimmassa tilanteessa, niin oli jo evakuoitunut. Että sitten mekin juteltiin yhden pariskunnan kanssa, joka oli asunut 8. kerroksessa. Ja heidän talossa vesi ylsi niin kuin ensimmäisen kerroksen kattoon saakka. He olivat siinä pohtineet, että lähdetäänkö vai ei. Ja he olivat päättäneet, että he menevät muutamaksi yöksi ystäviensä luo. Ja mutta kertoo, että monet naapurit olivat kuitenkin päättäneet jäädä sinne, vaikka niin kuin vesi ympäröi heidän sitä kerrostaloa. Että tämä ehkä kuvastaa sitä Hersonin tilannetta, heillä on ollut kyllä todella hurja vuosi. Viime vuoden maaliskuussa alkoi Venäjän miehitys ja sitä kesti yli puoli vuotta. Ja sen jälkeen Venäjä on pommittanut sieltä Dneprion toiselta rannalta. Eli he on elänyt tosi hurjassa paikassa jo näin pitkään ja sitten sen päälle vielä tämä tulva, että siellä on murto-osa tietenkin kaupungin asukkaista on enää kaupungissa, mutta ne, jotka siellä on, niin on selkeästi päättänyt, että täällä ollaan loppuun saakka. Miltä siellä näytti, miltä siellä haisi? Oliko siellä kuumaa siihen aikaan? No joo, oli jo silloin niin kuin lämmintä, mutta ei ollut mitään niin kuin voimakkaita hajuja. Ja tietenkin se niin kuin oli hurjan näköistä, kun vesi ylsi niin kuin kaupungin keskustaan saakka. Mutta se vesi ihan ruskeata, niin kuin Dnipron vesi on. Joo, se on ruskeata, niin ne paikallisetkin sanoivat, että ei tämä niin kuin, että samannäköistä tämä on, kun aikaisemminkin on ollut. Että sen takia se on vähän myös semmoinen piilevä vaara, että se vesi on todella saastunutta, mutta ihmisten on ehkä vaikea sitä varoa, koska ne on tottunut siihen. Se on samoja kaloja kuin meillä. Siellä on särkeä, kuhaa, haukea, ahventa. Jopa pasuria, josta en tiedä käyttävätkö ruuaksi, suomalainen tuskin suuremmin käyttää ehkä törkki kalana, mutta vaikka mun mielestä paikalliset niin kuin terveysviranomaiset on sen syömisestä lähinnä varotelleet. Kyllä. Nyt oli mun mielestä tällä viikolla kerrottiin, että niin kuin Mustanmerellä sijaitsevan Odessan kaupunkiin saakka on tullut nyt kielot, että meren eläviä ja kaloja ei tulisi syödä. Minkälaiset myrkkymäärät sieltä sitten on lähtenyt liikkeelle? Puhutaan sentään aika valtavasta alueesta, siis patoalas on
Päijänteen kokonaan, se on niin kuin vesimäärältään Ukrainan suuri. Ja kun se sieltä on romahtanut alas, niin se on varmasti tuonut kyllä kaiken, mitä maaperässä on, niin mukaan. Kyllä, kyllä. Sanotaan, että useita hautausmaita on jäänyt sen tuloveden alle ja samoin kuin öljyterminaaleja. Ja sitten ehkä suurimpana semmoisen niin kuin akuuttina vaarana niin monia miinakenttiä on jäänyt sen tuloveden alle. Et se oli kuitenkin sodan etulinja ja kun sekä Ukrainan että Venäjän joukot oli miinottaneet omaa rantaansa puolustustarkoituksissa. Ja nyt ei enää tiedetä, että mihin ne kaikki miinat on joutunut. Tuollainen raskas panssarimiinahan varmaan ei lähde yhtään mihinkään, vaikka kuinka paljon vettä päälle, mutta kaikki jalkaväkimiinat. Niin, juurikin näin. No, mutta menitte Odessaan, siellä oli romua meressä asti. Kyllä, kyllä. Joo, sinne oli huuhtoutunut jääkaappia ja yksi rouva kertoo, että oli nähnyt kylpyammeen ja vessanpöntön. Siis Odessassa on jo niinku noin jo vuoden ajan siellä on ollut kielletty uiminen meressä, että merimiinojen takia kyllä, mutta tästä on nyt tullut vielä ehkä semmoinen hazardimpi ongelma, että ne merimiinat kuitenkin useimmat niistä tyypeistä on tarkoitettu pysymään paikallaan. Tietenkin myrskyt ja tuulet voi niitä irrottaa, mutta nyt kun sitten on lisäksi myös nämä niinku maamiinat ja muut kaikki ammukset, mitkä on mahdollisesti lähtenyt sieltä joen alajuoksulta eteenpäin. Puhutaan myös aika merkittävästä osasta niin kuin Ukrainan ruokatuotantoa, joka on pois pelistä tämän tulvan takia. Se on huuhtanut pelloilta pois, mitä sinne on kylvetty ja varmaan myös aika paljon maata. Kyllä, kyllä. Et siellä ikään kuin siellä alajuoksulla niin pellot on, sitä ei vielä tiedetä ihan tarkkaan, että kuinka paljon tuhoa se on aiheuttanut, mutta se varmaan selviää sitten pikkuhiljaa, kun tulovedet lähtee pois. Mutta vielä massiivisemmat tuhot voi olla sitten niin kuin siellä tekoaltaan ympäristössä, johon on niin kuin totuttu saamaan sieltä tekoaltaasta kasteluvettä ja nyt sitä ei saada. Ja myöskin sieltä on saatu aikaisemmin niin kuin ihmisten juomavettä, niin nämä ongelmat koskettaa satoja tuhansia ihmisiä. Niin, se yläpuolinen patoallas, joka ulottuu siis sitten Hersonin pohjoispuolta Novakahokkasta Zaporizhian kaupunkiin, joka oli vielä 80-luvulla miljoona kaupunki, melkein taantuva teollisuuskaupunki. Nyt siellä on ehkä virallisesti vähän yli 700 000 asukasta. Mutta sen yläpuolella, jossa tämä iso niin kuin vesivarasto patoallas sijaitsi, niin Ukraina energiayhtiö valtiollinen sanoi tässä päivä pari sitten, että heidän niin kuin lennokkikuviensa mukaan se patoaltaan pinta olisi laskenut noin 7 metriä. Mä en muista sen syvyyttä, mutta siellä vettä vähän vielä on. Mutta se on jännä, että Ukraina Energo sanoo, että se on heidän arvionsa, joka perustuu lennokkikuviin. Siis he hekään pääse sinne. Eli Ukrainan armeija ilmeisesti rajoittaa aika tavalla, jos rajoittaa Ukrainan energiayhtiön edustajien kulkua, niin varmaan toimittajien kulkua. Kyllä, kyllä. Et meidätkin heitettiin sieltä Hersonista pois sen ensimmäisen päivän jälkeen. Ja siellä oli siis ensimmäisenä päivänä tapahtui semmoinen Venäjä iski semmoiseen paikkaan, missä ihmisiä evakuoitiin. Ja sen jälkeen varmaan siis osittain turvallisuussyistä, niin Ukraina-armeija päätti, että media ei ole enää tervetullutta Hersoniin. Ja sitten me silloin seuraavan päivänä yritettiin sit päästä lähikyliin ja sekin osoittautui mahdottomaksi. Että ne on käytännössä niinku semmoista punaista aluetta, eli rintamaa etulinjaa, mihin toimittajia ei haluta. Mutta tässä kohtaa se tarkoittaa sitä, että se on käytännössä se koko alue, jotka kärsii tästä niinku tulvasta, niin on sitä punaista aluetta ja sieltä ei pysty tällä hetkellä raportoimaan. Ja myös me yritettiin päästä sitten tekoaltaan rannoille. Ja sekään ei onnistunut. Et siinä on sekä nämä turvallisuussyöt, mutta varmasti myös löytyy sotastrategisia kohteita, minkä takia ei haluta, että siellä on ketään ylimääräisiä. Voisi kuvitella, että jossainhan niiden himarssienkin on oltava ja asevarastoja ja ammusvarastoja. Mutta sovitaan, että he ovat ystävällisesti huolissaan toimittajien turvallisuudesta. Kyllä, kyllä, juuri näin.
Joo, mutta paikallisella ei tainnut olla mitään epäselvää siitä, että kuka sen padon räjäytti. Joo, ei. Että kyllä se, niin kuin se yleinen mieliala oli se, että ihmiset siellä sotatilassa on jo tottunut niin kuin Venäjän ilmapommituksiin. Ja nyt, ne, niin kuin, nyt se ajatus oli, että Venäjä on myös tuhonnut heidän maat ja meren. Että olihan se niin kuin todella niin kuin lohduton se tunnelma. Niin, kun jos sitä maataloudesta puhutaan, niin Venäjä onnistui viime vuosikymmenellä hämmästyttävää kyllä nousemaan niin kuin maailman suurimpia vehnän tuottajien joukkoon. Ja nyt kun se kilpailijan pellot tuhoaa ja osa viljasta varastaa, niin siinähän hintakin nousee mukavasti. Kyllä. Pääsee hyötymään. Niinpä. Ja tämä tarkoittaa sitä, että ne niin kuin tämän tuhoamisen vaikutukset on niin kuin maailmanlaajuisia, ei pelkästään Ukrainaa kohtaan, vaan että Ukraina ei pysty viemään niin kuin yhtä paljon viljaa tulevaisuudessa. Joo, aurinko hukkaa ja vehnää varmaan lähinnä. Joo. Aikamoinen yksimielisyys on vallinnut siitä, että tavalla tai toisella Venäjä on syypää Novakahovkan padon räjäytykseen. Aihetodisteiden määrä on tietysti aikamoinen, koska pato oli ja on ollut vuoden ja 4 kuukautta Venäjän joukkojen hallussa. Ja aivan vähällä sitä ei voi särkeä. Ukrainalaisten arvioiden mukaan tuo padon särkeminen olisi vaatinut yhteen pisteeseen 300-500 kilon lentopommia, että se oltaisiin voitu jollain tavalla turmella ulkoapäin. Eli johtava teoria on, että se on räjäytetty sisältä rakenteesta. Ja se on aika valtava laitos. Se on 30 metriä korkea pato, joka on 3,2 kilometriä pitkä. Ja sen perustus on 20 metriä kertaa alhaalta 40 metriä betonia, jossa menee huoltotunneli sisällä, josta siis arvellaan, että ne räjähteet olisi niin laukastu siellä huoltotunnelissa, jotta tämmöinen padon katkeaminen pitkältä matkalta olisi saatu aikaa. Mitään todisteitahan asiasta ei tietenkään ole. Toisaalta on Venäjällä kyllä kokemusta, ja on muillakin tulvien käyttämisestä puolustussodan taktiikassa apuna. Meillä on täällä studiossa Helsingin Sanomien faktantarkistaja ja Ukrainan sotatapahtumien tarkkaan seuraava John Helin. Tervetuloa taas. Kiitos. Mikä sun käsityksesi on Novakahovkan padon räjäyttäjästä? No, ihan niin kuin mä oon nyt tässä aikaisemminkin sanonut, niin siis vaikeahan se on tietenkin sanoa suoraan, räjäytettiinkö patoa. Todisteita siihen on melko vähän, ja siis vesi on tietenkin pyyhkinyt mahdolliset todisteet hyvinkin tehokkaasti varmasti pois tässä vaiheessa, mutta kuten sanoit, niin siis pato on ollut kuukausia Venäjän hallussa, ja siis sama se, mitä siellä on tapahtunut, oli se kyse sitten jonkinlaista räjäytyksestä tai vaan padon murtumisesta huonon huollon takia, niin siis Venäjähän siitä on vastuussa tavalla tai toisella. Mutta varmuutta tietenkin niin kuin tässä vaiheessa, jos siis koskaan, on vaikea saada. The Washington Post julkaisi aivan viime vuoden lopulla artikkelin, jossa haastateltiin Hersonin vastahyökkäystä johtanutta Ukrainan kenraalimajoria Andri Kovaltsukia, joka kertoi, että ukrainalaiset kyllä ampuivat Haimarsilla raketteja siihen johonkin padon sulkuluukkuun, ikään kuin kokeillakseen, että pystyisikö he aiheuttamaan hallitun tulvan siinä tapauksessa, että se vastahyökkäys olisi epäonnistunut ja venäläiset olisi päässyt jatkamaan hyökkäystä sinne Dnipri oikealla rannalla. Mä tiedän, kuulostaa, kun tuskin se tällaisia tunnustuksia amerikkalaiselle lehdelle tekee ihan vaan omasta päästä, että eiköhän se totta ole. Joo, ei siis, jonkinlaisia todisteitahan tästä näin tosiaan on, eli siis vaikka kaikki muut nämä padon sulkuluukut pysy kiinni padon romahtamiseen asti, taikka räjäyttämiseen asti, niin siis sitten tästä yhdestä sulustahan sieltä siis virtosi vettä ulos jatkuvasti, eli siis kyllä nämä ukrainalaiset tämän kokeilun teki, mutta se kokeiluhan nyt siis tuskin on missään nimessä johtanut tähän padon tuhoutumiseen millään tavalla. Venäjä on särkenyt patoja, siis pienempiä tämänkin sodan aikana. On.
Ja tuota, historiasta, siis tämä Novakahokan pato rakennettiin 50-luvulla, mutta siellä oli aikaisemmin suurin pato, joka edelleen on Savorisiassa, on Dipron vesivoimala, joka on pienempi ja huomattavasti lyhyempi, koska se on Savorisian kohdalla, joka on siis kosken takainen, eli se on iso vesipudotus, että se veden voima on hyvin suuri. Ja he silloin 41 elokuussa natsijoukkoja lähestyessä ja ollessa jo Savorisian porteilla, niin NKVD räjäytti sen. Kyllä. Ja, tuota, ja sitten ei kerrottu edes omille joukoille, että siellä oli 3000 sotilasta Hortitsa-nimisellä saarella niin kuin suoraan padon alapuolella ja ne taisi kuolla kaikki. Että. Joo, joo, kyllähän tämä siis patojen tuhoaminen on ollut tota, taktiikkana pitkään jo sodassa. Ja siis tässäkin sodassa me ollaan nähty pienemmällä skaalalla tätä tietenkin sekä ukrainalaisten että venäläisten tekemänä. Ja siis mahdollisesti myös sitten nyt tämän vastahyökkäyksen aikana Venäjä joitain pienempiä patoja olisi tuhonnut tota, tulvittaakseen sitten ukrainalaisten lähestymisreittejä. Esimerkiksi Velika Novosilkan alueella, mikä on aika siis perinteistä kuitenkin tällaista taistelukenttätoimintaa. Taisi olla jo Ukraina-Harkovan alueen vastahyökkäyksen kyllä. aikana Oskiljoella samassa tarkoituksessa. Kyllä. Joo. Että kyllä se, ja suomalaiset. Kyllä. Suomalaiset harrasti tätä YH:n aikana 39 valmisteli kannaksella. Urpalanjoella esimerkiksi, ja tuota, sitten Saapalinja, siellähän tuota, tehtiin aika merkittäviäkin patoja, joiden ainut tarkoitus oli, että ne sitten särjettäisiin, jos veli venäläinen hyökkää sinne asti, mutta koskaan niitä ei luojan kiitos sitten tarvinnut kuitenkaan käyttää. Kyllä, kyllä. Eli kyllähän tämä niin kuin veden käyttäminen esteenä hyvinkin tuttua nykyaikaisessa sodankäynnissäkin on. Jos mennään noihin sotatapahtumiin, kovin paljon tuolla rintamalla ei ole tainnut kuluvan viikon aikana tapahtua. Kuinka on? No kieltämättä ei, eli siis jonkin verran etenemistä Ukraina on saanut aikaan, erityisesti Tokmakin rintamalla, tai no erityisesti, mutta siellä tämmöinen Pietihatkyn kylä olisi vallattu kuluvan viikon aikana venäläisiltä. Mutta todella siis pienestä tuota etenemisestä puhutaan, ja sitten Ukraina riivaa vähän nyt tämmöinen ongelma, että venäläiset tosi aggressiivisesti ja siis aktiivisesti vastahyökkää kaikkiin asemiin, joita Ukraina yrittää saada haltuun. Eli siis vaikka Ukraina pääsisi kiinni osalla alueesta Venäjän etuasemiin, niin Venäjä sitten pyrkii välittömästi vastahyökkäämään ja siis valtaamaan ne takaisin, joka tietenkin haittaa sitten tätä etenemistä näiden miinakenttien ja siis tykistötulen ohella. Onko tässä joku salaisuus, miksi venäläinen niin tekee, koska heillähän on kuitenkin sitten jonkunnäköisiä linnoituksia selkänsä takana vielä useammassa rivissä, että voisivat he valita jonkun muunkin taktiikan kuin vastahyökkäyksen vastahyökkäys? Se on todella hyvä kysymys. Ja siis toki tämä venäläinen puolustussuunnitelma tietenkin on tehty vastahyökkäyksessä set mielessä, mutta ei välttämättä ihan näin siis etualalla olevat vastahyökkäykset mielessä, mutta tässä on siis varmaan osittain poliittiset tarkoitukset, eli ei haluta antaa Ukrainalle tilaa haltuun, halutaan tavallaan poliittisesti turhauttaa Ukrainaa, joka kuitenkin sitten pitäisi pystyä näyttämään, että se pystyy saamaan aikaan vastahyökkäyksellä jotain, pystyy murtamaan venäläisten puolustuksen. Mutta sitten tässä myös voi olla se, että Ukrainalta löytyy yhä kuitenkin reservejä, ja tämä Venäjä haluaa sitten tavalla tai toisella pakottaa Ukraina sitomaan isomman määrän reservejä taisteluun, ja siis pakottaa tämmöisen ratkaisutaistelun heille edullisessa maastossa, eli mieluiten näiden tuota vahvimpien linnoitteiden edessä, eikä sitten vasta kun Ukraina pääsisi murtamaan jo näitä vahvimpia linnoitteita. Toi Tokmakin suunta on tietysti siinä mielessä ihan järkevä, että se on risteyspaikkakunta, ja jos on sitten seuraava askel olisi, no nykyiseltä rintamalinjalta on varmaan 30 kilometriä vielä Tokmakin matkaa. Jotain sen verran kyllä. Sitten vielä enemmän, niin oltaisiin Melitopolissa, ja silloin alkaisi niin kuin Venäjän hallitsema Etelä-Ukraina olla niin kuin
halkaistu kahtia, että siinä kyllä välissä hyvin menisi Ukrainan kannalta. Kyllä, kyllä. Ja siis sen takia Venäjä tietenkin taistelee vastaan hyvinkin kovaa. Sillä on jonkin verran reservejä sidottu myös taisteluun Tokmakin suunnalla. Sillä on siellä parhaiten selvinneet joukot tähän mennessä sodasta, tai eli siis eniten ammattilaisia näissä tavallisissa joukoissa siellä, että kyllä se Venäjä nyt näyttää haluavan pitää jokaisen metrin maata, minkä se on saanut haltuun täällä Tokmakin suunnalla. Taisteluja on varmasti muuallakin kuin Saporisen alueen keskiosassa rintamalla Tokmakin suunnalla, että mitä kuuluu sitten Donetskin alueelle ja Bahmutiin, missä sentään on ollut varmasti yhdet sodan verisimmät taistelut. No, Ukraina edelleen hyökkää Bahmutissa jatkuvasti ja se etenee pikkuhiljaa Bahmutin etelälaidalla ainakin. Pohjoislaidaltakin tulee väitetysti tietoa, että Ukraina ehkä siellä etenesi, mutta todistusaineistoa sieltä vähän vähemmän. Ja sitten myös Avdiivkan suunnassa Ukraina hyökkää aktiivisesti, eli siis Ukraina edelleen jatkaa tätä selkeästi yritystään sitoa venäläisiä joukkoja pois sieltä etelän taisteluista sitten Bahmutin sekä Avdiivkan suunnalla. Tällä hetkellä siis ainoa rintama oikeastaan, jolla vähemmän mitään tapahtuu, on tämä siis Pohjois-Luhanskin rintama, jossa toki venäläiset sotabloggarit jatkuvasti pelkää sitä, että Ukraina sitten keräisi jonkin verran joukkoja sinne, mutta tästä nyt ei mitään massiivisia ainakaan niin kuin todisteita vielä ole. Mutta sitten toisaalta Venäjä nyt on omien väitteidensä mukaan lähtenyt nyt siellä myös tällä 76. VDV-divisioonalla jonkinlaiseen omaan sitovaan hyökkäykseensä. Eli siis tätä etelä-ulkopuolinen rintama näyttää nyt tällä hetkellä olevan molemmille osapuolille vähän semmoinen paikka, jossa sidotaan vastustajajoukkoja, jotta se ei voi keskittyä sitten tähän Taitlerintman vastahyökkäykseen oikein kunnolla. Toisaalta Luhanskin alue voisi olla ehkä semmoinen helpompi, jos se ei helppo hedelmä Ukrainalle, että saisi edes jotakin näyttävää aikaa. Sekin on mahdollista, eli siis Ukrainalla tosiaan vastahyökkäyksestä näitä reservejä vielä on jäljellä. Se on tällä hetkellä sitonut taisteluun vaan noin puolet vastahyökkäyksen valmisteluista joukoista, ja se painopisteen muutos siellä saattaa hyvinkin olla mahdollista. Ja tämä Luhanskin alue sitten itsessään on vähemmän linnoitettu kuin sitten etelän alue. Siellä on ainoastaan yksi tämmöinen syvempi puolustuslinja, siellä on paljon vähemmän kaivettu sitten muitakin puolustusvalmisteluja, eli siis kyllä se Luhansk helpompi pala varmaan tässä vaiheessa olisi, mutta ainakaan mitään semmoisia suuria joukkojen siirtoja tähän suuntaan me ei vielä olla nähty, mutta kuten mä sanoin, niin siis kesä on pitkä. No, jos vastahyökkäys ei käyntiin lähde, kohta on heinäkuu, koska ollaan siinä vaiheessa, että voi asian tältä vuodelta jo ruveta unohtelemaan. Niin no, kyllähän tätä kesähyökkäysaika jatkuu pitkälti syyskuuhun asti. Eli se Ukrainassa syksy varsinkaan etelässä ei tule kunnolla ennen siis lokakuuta. Me nähtiin tätä sama myös viime vuonna, eli Ukraina pystyy kyllä jatkamaan hyökkäysoperaatioita hyvinkin pitkään. Taisi olla Hersonissa vastahyökkäys päättynyt vasta marraskuun alussa. Kyllä, kyllä joo, siellä siis toki venäläiset vetäytyi siinä vaiheessa, mutta tosiaan Hersonin vastahyökkäys aloitettiin elokuun lopulla ja siis sitä jatkettiin syyskuun alussa, eli se kyllähän Ukrainalla aikaa on, mutta se iso kysymys tässä näin sitten on joukkojen riittävyys, eli siis tuo ISV-ajatushautuma Jenkeistä puhuu siitä, että Ukraina mahdollisesti vetäisi nyt hieman henkeä tässä vaiheessa ja siis katsoisi uudestaan sitten hyökkäystä vähän myöhemmin, mutta tosiaan jonkin verran hyökkäystoimintaa edelleen näkyy, mitenkään täysin jäihin Ukraina ei ole tätä vastahyökkäystä vetänyt, mutta kyllähän tämmöinen intensiteetin lasku siellä näkyy ja se voi sitten hyvin olla, että Ukraina joko yrittää siirtää painopistettä tai se nyt tässä heinäkuun alkuun asti vetää henkeä ja se miettii hieman uudestaan, miten sitten saataisiin enemmän menestystä. Olisiko pitänyt jatkaa silloin marraskuussa, kun Hersonin operaatio päättyi? Ukrainasta on kuulunut vähän tietoja, että siellä olisi ollut halua ja intoa antaa mennä samaa höökiä, mutta sitten britit ja jenkit olisi neuvoskellut, että
siitä ei hyvää seuraa, että otetaanpa vähän rauhallisesti. Niin no, halua ja intoa olisi saattanut löytyä, mutta kyllä nämä siis Ukrainan joukot siinä vaiheessa oli siis hyvinkin kuluneita, hyvinkin väsyneitä ja siis tartti myös sitten uudelleen järjestelyä myös sitten Harkovan suunnalla. Ja tämä, mitä on kuulunut esimerkiksi kansainvälisiltä vapaaehtoisilta, keiden kanssa aiheesta täällä päin on siis puhunut, niin tämä Venäjän mobilisaatio Harkovan vastahyökkäyksen jälkeen myös sitten tehokkaasti pysäytti hyökkäystoiveet, eli siis Kupianskin rintamalla taistelevalta kaverilta tuli aikoinaan semmoinen lausunto suunnilleen, että kaikki meni hyvin, edettiin iloisesti, kunnes 2000 mobikkia ilmestyi sitten meidän eteen rintamalle, minkä jälkeen sitten se pysähtyikin tätä eteneminen. Eli kyllä se hyökkäyksen aktiivinen jatkaminen syksyllä ilman merkittävää kalustoapua tai edes kalustoavun kanssa olisi ollut hyvinkin haastavaa Ukrainalle. Saa nähdä montako vuotta tässä vielä sotaa seurataan. Kyllä. Tervetuloa kuitenkin jatkossakin Helsingin Sanomien Ukraina-studioon. Kyllä. Kiitos.